What are you going to do if you will win? So yeah. No, we're going to drive back to Hyvinkää tonight and maybe celebrate tomorrow. Yeah. Keep making good news. Joten Big Boom bändikilpailun 2010 voittaja on Expansio. No huopa sitten morjesta ja Expansion-nimisestä bändistä voitettiin viime keväänä tuossa Big Boomin. Mä soitan siinä orkesterissa kitaraa ja lyristää nyt siitä muutama sana vaikka. No me ton Expansion-bändin kanssa osallistuttiin tuohon Big Boom skabaan aika pitkälti sen takia, että siinä oli aika hyvät palkinnot viime vuonna. Et varsinkin se musiikan studioaika oli aika houkutteleva homma ja oikeastaan sen takia lähdettiin siihen mukaan. Et ei nyt sen kummemmin pohdittu, että haetaan jotain näkyvyyttä tai vastaavaa, mutta laitettiin demo menemään ja näin kävi tällä kertaa. No palkintoihan tuossa oli hirveä läjä, mistä me ei olla kaikkia muuten hoidettu vieläkään. Siinä oli paitadiili, 50 paidan diili jonkun paikallisen firman kanssa. Laivamatka Saksaan, mikä ehkä toteutetaan jätkien kanssa tuossa uutena vuotena. Saa nähdä mitä siitäkin tulee. Ja sitten oli tietysti toi musiikan studioaika, mikä oli meille se the juttu, mikä käytiin sitten 4 päivää viettämässä yliopiston tiloissa nauhoittelemassa. No se musiikan studioreissu oli kyllä sellainen, että ei tule varmaan ihan heti vastaan samanlaisia tiloja, mihin pääsee nauhoittelemaan. Oli aika hulppeet oltavat ja Suurosen Mikko, joka siihen oli pestattu meitä äänittämään, niin oli aika ammattitaitoinen kaveri, että antoi hyviä ideoita ihan biisien sovittamisen kannaltakin ja sävellyksellisesti. Mikko siinä toimi lähinnä tuottajana, vaikea se sitä itse myöntänytkään siinä loppuvaiheessa. Saa nähdä miltä se nyt kuulostaa, ennen joulua pitäisi saada homma valmiiksi. Tasohan oli viime vuonna ainakin varsin kova, että siellä oli hyviä bändejä ja ainakin siinä nettiäänestystä kun seurailin semmosia porukoita, millä oli aikamoinen fanipohja jo valmiiksi. Se oli porukalla tuhansia ääniä siinä vaiheessa, kun me katseltiin, että oma mittari näyttää nollaa, mutta hyviä bändejä ja mukavia muusikoita oli seassa ja muutama kaverikin sieltä Boomin skabailuista sitten ihan tulee pidemmälläkin juoksulla. No muista bändikisoista on sen verran kokemusta, että käytiin siinä heti perään Äänessä ja Vimmassa viime keväänä kanssa. Kyllähän nyt Big Boomissa oli paljon hauskempaa kuin mistä Ääntä ja Vimmaa voitettu. Expansion tulevaisuus nyt on vähän sumeeta siltä osin, että ollaan kaikki yhtä lukuun ottamatta lähdössä tammikuussa Inttiin, mutta kunhan nyt sieltä päästään pois, niin palataan siihen mihin jäätiin ja lähdetään vallottaa maailmaa. Tuleville Big Boom-kisailijoille voisi semmoisen ohjeen antaa, että kannattaa pumpata kaikki mahdolliset sosiaaliset mediat, mitä ikinä keksiikään, niin täyteen omaa promootiota ennen sitä skabaa, että pärjäisi siinä nettiäänestyksessä. Hei, onne! Että tulee tossa.